Suomalaisen suurlehden toimittaminen vaatii laajan koneiston. Toimitus on sen tärkein osa. Reporterien on oltava aina valmiina lähtöön, aina valmiina tutkimaan pienimmänkin jutun juuren. Lisäksi tarvitaan eri osastojen toimittajia, shakkiosaston toimittaja, naisten osaston toimittaja. Kilpatehtävien laatija. Pakinoitsijoita. Ja paljon ulkopuolisia avustajia tarvitaan ennen kuin lehti syntyy. Se kootaan kotimaisten kirjoittajien ja ulkomailta saatavan materiaalin parhaasta osasta ankaran seulonnan jälkeen. Toimitussihteeri esittää tarjolla olevan ja valikoidun aineiston päätoimittajalle. Joka viikko on lehdellä toimitusneuvottelu, jossa hahmotellaan tulevan numeron kokoonpano ja jaetaan tehtävät. Kun aineisto on koossa, se ladotaan ja toimitussihteeri suorittaa lehden taittamisen. Jos lehden koko vuosipainoksessa käytetty teksti painettaisiin kapealle nauhalle, ulottuisi se lähes 10 kertaa maasta kuuhun. Jos tällaisen lehden koko vuosipainos pinottaisiin torniksi, ulottuisi se 30 kilometrin korkeuteen. Sillä välin jatkuu työ lehtitalossa täyttä vauhtia. Uuden lehden valmistuminen ei merkitse hetkenkään lepoa, sillä seuraavat numerot ovat jo vuorossa. Yksinomaan saapuvan postin hoitaminen muodostaa valtavan työruuhkan. Lehti saa päivittäin tuhansia kirjeitä, joukossa lähetyksiä maailman eri puolilta. Saapuneet kirjeet avataan erikoiskoneella, minkä jälkeen posti lajitellaan sisällön mukaan. Suurlehti vaatii luonnollisesti myös laajan asiamiesverkoston, joka on levikkipäällikön valvonnassa. Asiamiehet saavat ohjeensa suoraan häneltä ja huolehtivat kukin oman piirinsä tilaushankinnasta. Suomen kansa on lukuhaluista kansaa, mutta samalla on suomalainen lukija myös vaativainen lukija. Siksi voi koko kansan suosion saavuttaa vain sellainen aikakauslehti, joka sisältönsä ja ulkoasunsa puolesta pyrkii aina yhä korkeammalle ja jonka periaatteena on vain paras on kyllin hyvää julkaistavaksi.